Mä oon Hamilit. Ja tänään me saatiin postista tämmönen. Nyt koitetaan miettiä sitä me ei vieläkin mitään kouluja. Neljännen sen on paljasta. Tää tulee joku muotiviritys. En tiedä mitä. Sitoumuksella. What? Me tuli yllätysboksista vaatteita. Siellä hui myös jotain muuta. Ja sitten tietenkin tuli lämmäpeli. No ei todellakaan tuli. Sieltä tuli kotiutis. Mutta nyt pikaisesti. Niin nyt äkkiä laitetaan siihen vaatteita. Niin laitetaan kohta vaatteita. Katkaa. Sitten kun tulee. Ui! Oho, sieltä se tuli. Sieltä paati. Labubu. Laita peukku tähän videoon ja tilaa kanavaa ainakin tässä välissä. Labubu. Auto. Labubu. Siellä ui! Tänne tarvitaan avain. Sehän löytyy tästä. Tämä on Labubu-video. Tuolla takana on kuvaaja ja SS-piirin mestari. Tässä on mun lelu. Tää tulee olemaan aika huono ja tää. Mutta moikka! Muistatteko kanava jättää tähän kohtaan ainakin peukkuu.